Elikkä saatiin tehtävää toiden baarin edustalle. Siellä on jotain tappelu ollut ilmeisesti sisällä baarissa. Jotain naista on siellä revitty hiuksista. Järjestyksen valvoja siinä baarin edustalla kertoi, että nainen oli käyttäytynyt siinä baarin sisäpuolella aggressiivisesti ja hän olisi tehnyt sen ratkaisun, koska tämä nainen oli erittäin päihtynyt, että hän poistaa tämän naisen siitä sitten ravintolasta. Että järjestyksen valvoja itse ei ollut mitään pahoinpitelyä siellä paikalla nähnyt. Kuka sun ripsejä ja tukkaa ja hiuksia on repinä? Niin oli mä kuivuutta niin, joka repii, mut näin siellä mun tukkaa ja mun ripsejä irti. Et... Oleks sä hänen kavereitas? Mut sä et kuitenkaan ambulanssia tarvittais. Ei oo turvaa. Hän on vähän sokittu. Hän on varmaan pelästynytkin hiukan. Joo, varmaan. Tapahtumalle ei ollut oikeastaan sit siinä paikan päällä muita näkijöitä. Siinä sit kuitenkin hän pystyi sen verran sanoa, että pahoinpitely olisi tapahtunut ravintola WC-tiloissa. Mutta hyvin vaikea siitä olisi, että lähteä esimerkiksi etsiä, että missä nämä tekijät olisi. Tää on nyt vähän ehkä turhaa koittaa selvittää, että jos sä viet hänet kotiin... Ei se mitään turhaa! Joo. Ja hei, tuutte huomenna sit Porin poliisilaitoksella tekee rikosilmoitusta siitä. Hei, hänkin hiukan sitten pystyy paremmin kertomaan, mitä tapahtui. Ei mitään, hei. Kiitoksia. Noniin. Ei näillä tiedoilla oikein lähdetään pyöryttämään mitään ravintolaa minkään tekijöiden löytämiseksi, kun ei sen tarkempia tuntomerkkejä ollut kuin lihava ämmä.